Tavallinen päiväni alkaa aamulla, kun herään noin kello 7 maukauipyt. Herätyskello soi ja hetken aikaa makaan sängyssä keräten voimia noustakseni. Kun lopulta nousen, venyttelen vähän ja suuntaan kylpyhuoneeseen. Peseydyn, harjaan hampaat huolellisesti ja pesen kasvoni raikkaalla vedellä. Sen jälkeen juon ison lasin vettä, koska se auttaa minua heräämään kunnolla. Aamiaiseni on yleensä yksinkertainen, mutta ravitseva. Noin kello 7.50 syön kulhollisen kaurapuuroa, johon lisään marjoja ja hunajaa. Joskus valitsen jogurtin ja hedelmiä, kuten banaanin tai omenan. Juon myös kupin teetä tai lasin tuoremehua. Aamiaisen jälkeen teen kevyen treenin, joka auttaa minua virkistymään ja valmistautumaan päivään. Koulupäiväni alkaa tavallisesti kello 9.50. Laitan vaatteet päälle, tarkistan koululaukun ja varmistan, että minulla on kaikki tarvittavat kirjat ja vihot mukana. Lähden kouluun jalan, koska asun melko lähellä koulua. Kävely kestää noin 10 minuuttia ja se on mukavaa aikaa, koska saan raikasta ilmaa ja voin samalla miettiä päivän ohjelmaa. Koulu päättyy yleensä kello 14.40 tai 16.00. Päivän aikana minulla on yleensä useita oppitunteja, jotka vaihtelevat matematiikasta ja kielistä kuvaamataitoon. Koulussa syön koululounaan ja usein mietin lempiruoastani, pastasta, joka on aina herkullinen ja täyttävä vaihtoehto. Kun ilta alkaa hämärtyä, valmistaudun nukkumaan. Noin kello 9 pesen hampaat, vaihdan yöpukuun ja rauhoitun. Luen usein kirjaa ennen nukahtamista, koska se auttaa minua rentoutumaan. Lopulta sammutan valot ja menen nukkumaan noin kello 10, jotta saan tarpeeksi unta ja olen valmis seuraavaan päivään. Tällainen on minun tavallinen päiväni, täynnä tekemistä, oppimista ja rentoutumista.